Kato nyt, kuinka tää myynti laskee kuin lehmän häntä. No niinpä näkyy. Tiedätkö sä, onks tälle mitään tehtävissä? No itse asiassa Suomessahan on semmoinen yksi eläinkauppaketju, joka teki niin, että ne pisti kauheat alennusmyyntikampanjat. Sen jälkeen ne keräsi asiakkaalta kaikki rahat, mutta ei vaan koskaan toimittanut niitä tuotteita. Tuohan on kusettamista. Tuohon me vedetään raja. Me ei tehdä meidän asiakkaille tollasta. Meidän täytyy keksiä tähän joku muu keino saada kassa kuntoon. Sähän oot mukana tässä koko sydämestäsi. No juu. Ja oot valmis tekemään mitä vaan. Juu. Mulla on yksi idea. Joo. Tämmönen sivusto, kun täällä on jotain tuuletin juttuja. Joo. Tällä voisi tienata ihan kivasti pientä lisää tuloa. Oho. Eiköhän kokeilla. No juu. Hei, mitäs tykkäät näistä korvista? Tosi makea. Mä oon Stokkalla alennuksella 3 € siis. Oi vitsi. Ihan. Mäkin tarvin tommoset kyllä. Mä oon ihan sitä mieltä, niin tarvit. Mitä, niin kun tiedätkö mun nää ripset on jotenkin... Mä en tiedä... Hei, näyttääks mä sun mielestä siltä laulajalta Ellinoralta? Näytät. Musta se on tosi kaunis. Olitko mä taas unohtanut seivaa tosta rintalavasta noin karvat? Ei se mitään, mulla ei edes kasva. Oh. Mikä on siinä laaset? Mä oon niin kade. Eikö se oo hirveen kallis? On. Tuleeko mulle liian kylmä, jos mä sittenkin vaihdan nää päälle? En mä usko. Joo. Hei, mä haluaisin laittaa tänne. Kato ton Se peilin. on kyllä ihana, se sopii niinku sun huulien väriin. En mä tiedä, musta mä oon valmis. Joo, niin mäkin varmaan. Ihana toi sun minihame. Niin. Mä ostin sen Tokmannilta. Hei. Kato, meidän Uberi saapui. Ai nyt jo. Joo. Oliks toi laukku sun mielestä kiva? On tosi kiva. Mistä sä oot saanut sen? Stokkalta. Hui. Tiedätkö sä, onkohan nää oikein timattei? Kyllä mä luulen. Moi. Maikkuli. No mutta minkälaista kyytiä neidelle sais olla? Voi vi...